Heippa taas. Heippa. Ja tervetuloa tänään tänne venyttelyvarttiin. Ja me aloitellaan silleen, että me otetaan se matto. Voi olla itselläkin jumppamatto tai ihan normimatto. Sohvakin käy, mutta ehkä se on turhan pehmeä, joten ota ennemmin se lattiamatto siltä. Ja mennään selälle makuulle ja aloitetaan jaloista päin venyttelyt ensin. Ja mene sinne selin makuulle, jalkapohjat lattia ja eti sitä hyvää asentoa selälle. Selkä suoraksi, niska on pitkänä, rentouta hartiat oikein kunnolla. Ja tuossa, että ensin lähdetään sitä oikealla jalalla liikenteeseen. Nosta oikealla nilkka sinne vasemman reiden päälle. Ja sieltä nyt voit tehdä joko niin, että otat polvesta ja nilkasta kiinni ja veät sitä reittä rintaa kohti, niin että se reisi luo suoraan rintaa kohti, niin saat pakaralihaksaa tuntuu venytyksen. Ja hengittele. Niska pitkänä, hartiat rentona, vaikka käsillä veät, niin silti pidä itsesi hyvässä asennossa siellä. Saatko tuntua pakarassa venytystä? Kyllä se rupeaa tuntumaan. Joo, pikkuhiljaa sieltä. Ja tämä voi olla turhan kevyt venytys monelle, että se ei niin hirveästi tunnu sieltä. Niin sitten nosta vasen jalka ylös sieltä. Ja nyt voit ottaa joko sieltä vasemman jalan polvitaipeesta kiinni molemmin käsin, tai sitten sieltä polvesta molemmin käsin. Ja sitten yläkroppa takaisin rennoksi alas. Ja veät sillä vasemmalla jalalla sitä oikeaa säärtä rintaa kohti. Tuntuuko nyt paremmin venytys? Joo, tuntuu. Hyvä. Ja taas hengittele. Keskity siihen, että sulla on hyvä asento siellä, että pää ei ole ylhäällä, vaan pää on siellä matossa, hartiat rentona. Ja annat venyä. Ja hengittele. Ja sitten rennoksi. Päästä jalat sinne lattiaan. Jalat koukkuun taas, kädet rennoksi. Ravistele vähän jalkoja. Nyt saa lihaa liikkua kunnolla, heiluta oikein kunnolla. Nyt pitäisi heilua siellä pohkeista asti lähtiä. Tuntuuko ravistelu? Tuntuu. Joo, ja näyttää hyvältä. Lihaa heilu. Hei, sitten vasen jalka. Nyt lähdetään taas tekemään toinen pakara. Ja taas paina se alaselkä kunnolla sinne mattoon. Ensin polvesta, nilkasta kiinni. Ja veä pelkästään sitä ja reittä rintaa kohti. Ja tässäkin huomaa vähän puolieroja saattaa monella olla, eli se voi tuntua vähän reilummasti siellä toisella puolella, mitä toinen puoli. Löytyykö Hansulta puolieroja? No löytyy, tuo toinen oli kireämpi. Joo, sulla on taas tämä vasen puoli kireämpi, mitä oikealla. Ja sitten saat sieltä lähteä hakemaan polvitaipeista, oikealla polvitaipeista tai polvesta kiinni. Ja taas yläkroppa rennoksi alas. Niska pitkänä. Tässähän voisi käyttää vaikka pientä pyyhettä apuna. Kyllä, jos joo, aivan totta. Aikaisempi versio on liian kevyt ja tämä sitten liian rankkana. Siihen pyyhe tuonne ja sitten vetää sillä pyyhkeellä. Hyvä. Hyvä pointti. Eipä tullut itsellä mieleen. Sitten tässä voi tarkistaa vielä tämä oikea jalka nyt, kun polvi on kattua kohti. Että se polvi ei lähde menee sinne sisälle päin, koska silloin se ei venytä sieltä. Pidä polvi suoraa kattua kohti, niin sä saat tuntua paremmin sen venytyksesi. Sitä voi kokeilla, että vie sinne sisälle päin sitä polvia, niin kun sä teet sen venytyksen, niin se ei tunnu niin hyvin kuin se, että sä laitat polvi suoraa kattua. Huomaako ero? Joo. Ja hyvä. Vie sitten vasen jalka suoraksi lattian, ihan suoraksi. Ja nyt nosta oikea jalka suoraksi kattua kohti. Ota sieltä pohkeesta tai polvitaipeesta, mikä tuntuu tässä hetkessä parhaalta, kiinni. Ja sitten lähde sieltä koukista ja ojentaa nilkkaa. Nyt tehdään sitä laskimopumppausta vähän, että veri kiertää hyvin siellä. Ja semmoisen hyvän jumpan jälkeen on kiva tehdä tätä laskimojumppaa. Veri kiertää paremmin. Ja hyvin tuntuu polvessa kuin pohkeessa. Pohkeessa tuntuu, joo, totta. Ja sitten pyöritä nilkkaa ympäri. Saa jää vähän nivelnesteet liikenteeseen sieltä.
Mitä, eikö meillä pauku ollenkaan, nilikat? Ja vaihda suuntaa. Ja nyt on taas hyvä venytellä, että ulkona kun kävelee, kun asfaltti on aika kova alusta, niin kivaa venytellä sitten ulkolenkin jälkeen. Ehdottomasti. Ja jätä sitten nilkka rennoksi. Lähdetään venyttämään takareisi, ota sieltä pohkeesta kiinni. Veä reittä rintaa kohti. Vie pikkusen polvi koukussa sieltä. Niin saat, hyvin tuntuu siellä takareisä venytyksi. Löytyykö? Joo. Takareisi, joo. Ja jos ei yllä sinne pohkeeseen asti, niin polventa. Joo, totta. Miten mä onkaan yleit? Se on nyt joku hämmin. Ja hyvä. Tuo jalka koukkuun, oikea jalka koukkuun. Käänny sinne vasemmalle kyljelle. Ja laita se vasen jalka koukkuun kanssa. Ja ota sieltä oikean jalan nilkasta kiinni. Ja lähde painaa kantapäätä peppua kohti. Ja nyt lantio suorana. Että pylly ei jää taakse, koska sitten se ei venytä sitä etureittä. Vaan ojenna oikein kunnolla suoraksi. Ja sitten paina kantaa peppuun. Ja kuten Hansu tuolla tekee, sillä on tuolta sukan reunasta kiinni. Tähänkin voi laittaa kuminauha tai pyyhe, jos tuntuu, että on liian kaukana se jalka siellä. Tai housunlahkeesta. Totta. Mutta meille ei sitten laskua laiteta, jos repiää housunlahkeetta. Ja sitten jos haluaa pikkusen lisää sinne, niin alemman jalan kantapää voit laittaa siihen polven päälle. Pikkusen työntää taaksepäin sitä jalkaa. Saatko tuntua paremmin venytyksi? Kyllä. Ja siellä voi olla yläkroppa ihan alhaalla, alempi käsi suorana. Ja sitten rennoksi. Nyt tuo se oikea jalka koukkuu sinne eteen, polvi lattia. Vie vasen käsi sinne polven päälle, oikean polven päälle. Ja nyt lähde kiertää oikea käsi sinne taakse, takaylävihistoon. Niin, että saat sieltä kyljen venymään, rintalihas veny. Sä voit itse sieltä vähän hakia siellä lattiasuuntaisesti sillä käillä. Että se pikkusen venyttää eri kohdasta rintalihasta. Kainalo se tuo hauislihas saattaa venyä. Mikä paikka on kireimmillään, niin se venyy parhaiten. Ja nyt siellä voit, kun sulla on käsi siellä suorana, niin ranteesta lähde kiertää kättä. Ihan ranteesta kämmen kiertyy lattiaa kohti ja takaisin. Ihana venytys. Joo. Tää tuntuu siellä kyynärvarressa asti sitten taas tää venytys. Ja sitten rennoksi. Ja tuo käsi koukun kautta takaisin. Käänny takaisin selinmakuulle. Nyt vaihdetaan toinen puoli, taas ota sieltä hyvä asento. Ja nyt nosta sieltä vasen jalka ylös, oikea jalka jää suoraksi lattiaan. Ja sitten koukista ojenna nilkkaa. Taas pumppaat niitä jalkoja oikein reippaasti. Ja tämä saa olla semmoinen napakka liike oikein, koukku ojennu, koukku ojenna. Ja ei haittaa, jos polvi pikkusen koukkuun ojentuu siellä. Ja sitten lähde pyörittämään nilkkaa ympäri. Saa itse valita kumpaan suuntaan aloittaa. Ja vaihda suuntaa. Ja jätä nilkka rennoksi. Ja sitten taas polvi vähän koukkuun ja veä sieltä pohkeesta tai takareijestä, polvitaipeesta, reittä rintaa kohti. Nyt se takareisi taas venyy. Löytyykö takareisi? Kysyksä sinä multa? Kysyn. Löytyy. Eikö itseltä kysy? Löytyy mullakin. Ihtiähän mä, että sä jututat koko ajan. Hei, sitten jalka koukkuun. Ja näitä voi tehdä pitempiä venytyksiä sitten ihan. Ja sitten lähdetään venyttämään etureisi. Eli voit venyttää pitempään
ja semmoiselta, mikä tuntuu kaikista mukavimmalta, niin totta kai pitkät venytykset on aina kivoja. Ja sitten jos oot treenannut oikein rankasti, niin sitten vähän semmoista kevyempää venyttelyä, ettei niin kauhea rankkaa tai pitkää venyttelyä sitten. Ainakaan heti treenin jälkeen. Mutta ulkolenkin jälkeen on mukava tehdä pitkät venyttelyt. Ja sitten voit, jos haluat, niin tuo se kantapää sinne ja työntää pikkusen sitä jalkaa taaksepäin. Ja käsi voi olla suorana sillä pään alla tai koukussa. Tai sitten, jos tuntuu, että pää on liian matalalla, niin sitten sä voit käyttää tyynyäkin siinä niskaalla. Mutta täkkiä ei oteta tähän. Korkeintaan tyyny, eikö vaan? Ja sitten rennoksi. Tuo jalkakoukku eteen, alempi käsi taas polven päälle. Kierrä käsi takaa-yläviistoon sinne lattiasuuntaisesti. Ja sitten voit taas heiluttaa sitä kättä rauhallisesti. Etsiä sitä liikettä siellä ja pysäytä aina semmoisen, kun löydät semmoisen hyvän venyttävän kohan, niin pysäytät siihen. Ja lähde kiertämään ranteesta. Oikein kunnon kiertoja siellä. Ja yksi, mikä meinaa unohtua, niin muista hengittää silti. Sä voit hengittämällä syventää niitä venytyksiä kanssa. Ja jos on semmoinen kireä paikka, pysäytät käden hetkeksi ja hengität, veät happea, puhalla ulos ja anna käden painoa pikkusen alemmas. Ja jätät siihen kohtaan sen käden ja taas hengität. Ja puhalat ulos ja käsi menee alemmas ja jätät siihen. Niin sä saat pikkusen paremmin vielä venymään siellä. Ja sitten tuo käsi koukkuun. Nyt käännetään päin makuulle. Venytään vatsalihakset seuraavaksi. Käy sinne. Joko niin, että oot kyynärvarsinojassa. Tai sitten suorin käsin. Jos oot kyynärvarsinojassa, niin rinta ulos. Ja lähde vetämään kyynärpäällä itseä eteenpäin, niin saat vatsalihaksiin tuntuu venytyksen. Tuntuuko vatsassa? Joo. Joo. Tai sitten suorin käsin. Tämä on semmoinen, joka toisilla voi käydä selkään kipiä. Tämä ei ole kiva, että se pitää sitten kanssa venyttää siellä vatsalihaksessa. Ja sitten sieltä, tuntuuko vatsassa vielä? Hyvä. Ja sitten me rauhallisesti sinne alas. Työnnä käsillä itse sinne konttausasentoon. Ja sieltä vie kädet pitkäksi eteen. Venyttää selkä ja käsivarret. Lähde viemään peppu taakse. Oikein pitkälle taakse, taakse, taakse. Niin että selkä ja käsivarret veny. Selkä on suorana nyt tällä kertaa tässä. Saatko tuntua käsivarressa venytystä? Joo. Entä selkä? Hyvin tuntuu. Joo. Ja sitten, jos haluaa, niin voi pikkusen kääntää polvia auki. Pääset vähän sinne alemmas. Niin saat tuntua paremmin sen venytyksen. Ja sitten sieltä tuo polvet takaisin. Vie sitten vasen käsi sinne oikealle etuviistoon. Ja käännä peppua vasemmalle takaviistoon. Nyt lähtee se kylki venymään. Ojentaja lihas kylki. Saatko tuntuu siellä? Kyllä. Venytyksen. Vasemmassa kyljessä. Justiin. Ja vasen ojentaja lihas venyy kanssa. Tämä on vähän niin kuin roikkus jostakin oksasta pikkusen tällä lailla kallistaa ihtiä. Tämä voi tehdä ulkonakin. Ja vaihda toinen puoli. Sinne käsiin pitkälle etuviistoon ja kallista peppua sinne oikealle takaviistoon. Ja taas ojentajalihas kylki venyy. Ja rennoksi. Sitten pyöristetään koko selän alue, tai venytetään koko selän alue. Pyöristä selkä, nenää polvia kohti. Kädet voi tulla sinne jalkojen vierelle ihan muuten rentona siellä. Hartiakin rennoksi.
Ja sieltä rauhallisesti nouse ylös. Ja väri on vaihtunut taas. Hei, sitten käänny istumaan. Ja aukaisen jalat sivulle, venytetään sisäreijät. Nojaat sinne eteenpäin. Selkä suorana. Ja jos tää ei vielä tunnu, laita kädet sinne pepun taakse lattiaan. Ja työnnä ihtiä eteenpäin. Tai sitten voit, noin niin kuin Hansu tekee, niin vaan nojata eteenpäin. Mulle tää on parempi liike, niin mä jostain kummaa syystä, niin tää venyttää tosi hyvin. Tää on varmaan semmonen liike, joka kaikki saa tuntua sisäreisissä. Se liikkeen, siis tää laajuus, sehän riippuu vähän siitä, että miten lonkat antaa periksi. Ja lihakset. Ja tosiaan miettiä tässä sitä, että se ei ole pyörällä selällä, vaan suoralla. Sitten voi tehdä, myös, voi tehdä myös pyörällä selällä. Eli sen nenää sinne lattiaan, sä voit näyttää. Noin. Ja jos tuntuu, että lähtee liian nopeasti meneen, niin laita aina sormet tuohon nenään, niin ei tule verinenästä, kun paukautat lattiaan. Ja sitten rennoksi. Tuo jalat suoraksi eteen, ravistele vähän jalkoja. Venytään lapaluun lähenteen. Nyt se on aika, ne kutoojat ja tietokoneella olijat, niin ensin vasen jalka koukkuun, ota oikealla kädellä sieltä jalan ulkosyrjältä kiinni, pyöristä selkää ja lähde painaa selkää sinne takaseinää kohti. Ja lähde työntää jalkaa suoraksi päin. Mä sanon aina, että suoraksi päin, koska sen ei tarvitse mennä suoraksi se jalan, mutta se tuntuu siellä lavan lähenteessä. Löytyykö liike? Ja sitten voi pikkusen kiertää sitä yläkroppaa enempi sinne vasemmalle. Löytyykö? Joo. Ja väitän, että tämä venyttää jopa enemmän, kun pitää jalan koukussa, niin, kuin että laittaa suoraksi. Joo, ja silloin tulee se, että kun olet suoralla jalalla, niin sä pystyt menneen niin perässä sinne. Vaan nyt tehdään niin kuin sä taistelet ihtiskanssia, että työnnät yläselkää taaksepäin, jalkaa eteenpäin. Sitten voi pikkuhiljaa sieltä viiä suoremmaksi, mutta se, että sä saat sen venytyksen tuntua lavan lähetessä. Ja vaihda toinen puoli. Oho, täältähän löytyy. Tuntuuko venytys sinne lavan lähenteen? Joo. Ja rennoksi. Sitten tuo jalkapohja vastakkain. Ota nilkoista kiinni, selkä suorana. Kallista päätä sivulle. Venytä kaula ja niskan lihaksia. Lähde pyöräyttää rennosti sinne eteen ja toiselle puolelle. Tämä voi myös tehdä niin, että pysäyttää siellä sivulla pito, etuviistossa pito ja edessä pito. Mutta sitten voi tehdä tälleesti pyöräyttämällä puolelta toiselle. Ja hyvä. Ja sitten pää suht koht normaalisti suoraksi eteen. Toi jalat koukkuu vielä. Ota sieltä päkiöistä kiinni. Lähde ojentaa jalkoja suoraksi päin. Veikkaan, että pohkeet löytyy. Varpaat sinne polvia kohti. Tässä asennossa onkin mukava sitten päättää tämä venyttelytuokio. Ja mitäs huomenna? Me toivotetaan hyvää viikonloppua niin ja joo. Tavataan taas, tai nähdään taas maanantaina ja silloin reisivatsa peppujumppa, 15 minuuttia. Oh no. Tehokasta. Joo. Jumppaa. Tervetuloa mukaan. Hyvä, että venytellään ja venytelkää viikonloppu. Ulkoilkaa ja venytelkää. Kiitoksia. Moi moi.